Kypin finaali, tärkeä finaali. Kaikki kolme kävi kuskiin pistelaskussa. Tässä finaalissa lähtöpaikka pujilla. Ensin kolma, kolmospaikka, kaarin nelospaikalla, kolmiainen kutospaikalla. Miesmiestä vastaan 5 minuuttia. Kuskit valmiin, nostajat valmiina, 15 sekuntia. Kymmenen. 5. Ja siitä mennään. Siinä valmiin tulee Risu ja Kaari saman tien sitten. Ja nyt kaapuu Kaarilta irtoa Akku. Akku irti Kaarilta. Ja siinä ota pois täältä. Kaarilta irti Akku. Sami pois radalta. Nyt meni Risu-kisa siihen. Samin juoksemiseen se ei ole huoltajien paikka ollenkaan toi. Siinä tultiin todella väärässä paikkaa. Se ei auta mitään, siihen tuli nyt keskellä, jos väkisin, jos ei olisi tullut, se olisi kumminkin poistettu sieltä. Yli vesalle tää kärjessä, missä menee vesa tuolla, on saanut hyvän keulan, 1.7 sekuntia. Vesa alkaa noin 3 tulee pääsuoraan, sitten tulee Hirvessä alkaa kakkosen Koukiainen. Koukiainen siinä Hirvessä on vierelle ja pääsee ohi se. Oikein kakkosena sitten on Ilvesalo, sitten on Siervo, Takkinen, Risu. Risulla kävi huono tuuli, siinä on Sami Jaakko ja siinä meni vähän koppa monen siitä etupyörän alta ja silloin oli rengas kääntö ja sitten tulee todella tuo kiire. Nyt lähdetään sitten ajaa kovaa takaa, mutta kuitenkin tärkeä asia ja katsotaan mitä siinä käy. Ylimmässä kuitenkin kärjessä hienosti numerolla 5 täältä yliajaa kestää 10-1. Ero on alkanut 9 sekuntia Koukiaiseen. Koukiaan tulee kakkosena 9-9-3-7. Ja aloittaisi pääsuoraan ykkös kakkosalta. Vielessä on upeasti kyllä kolmantena sinemmä 4. Takkisen perässä rupeaa olen Andersson. Anderssonin kestää 9-9-3-6. Nyt kärjessä käydään kova kamppailua yli vastaan Koukiainen. Koukiainen sitten perässä. Ja nyt laittaa Risu sinne vielä keskelle, se oli murheellinen ohjelmistokaulu, joka on tamperelaiselta. Risulle pysyvästään muun kovinta siinä tuli. Ja nyt tekee ylimielinen Aukon Jukkulan pääsuoran päälle ja sieltä tulee sitten Koukiainen kädessä, joka on 17. Tässä tarjotaan nyt kyllä Koukiaiselle ja Risu lopettaa siihen. Ajattelin se pois kirjoittaa jotain sivuille. Lähdenä. Joo, kiitos. Näin tulee Koukiainen, sitten tulee Yli siinä. Ja täältä tulee Sinervo ja Hirvessalo kovassa kamppailussa kakkos-kolmos nelossijasta. Siinä on hieno pisteen tarjolla kyllä kolmossia tässä porukassa. Niin vaikka on muille epäonneja, niin kaikki pisteet lasketaan niistä. Ei enää kukaan muista jälkeenpäin mitään. Yli tulee täältä kakkospaikalla 1.7 sekuntia Koukiaisiin. Sitten 3.6 hänen perässään on Sinervo. Hirvessalo on 40 Sinervosta ja Takkinen. Vielä liikkeelle yhtyy 6 sekuntia, silloin nämä on, jotka on vielä enää. Ja tässä on 2 minuuttia jäljellä. Siellä on Koukiainen kärjessä kestää 1.8.1.5, äsken 1.8.3.5. Ajaa kyllä taas 9.9. 7.9.9.9.9. Yeah.
huomaan, kun Ilvessä oli tappia ja vielä kisaa oli hienosta, joka oli menossa. Ilvessä oli edellä, kun se käy Ulviainen voittajalle yli kakkonen. Siinä on Ilvessä on tappinen, siinä ne autot liikkeellä, näin Ulviainen voitto tästä. Yli tosiaan kakkonen jäi 12 sekuntia ja siinä